Liisan. Hän aloittaa. Eli mä oon Ita, 10-vuotias kohta. Mä aloitan tämän viikon äskeisen päivää, 10. Ja mä oon 2005 vuonna, joten mä oon 3 vuodella mennessä. Ja silleen, mitäkäs muutenkaan. Me tehdään siis ilmavasta. Menkää kattoo munkin blogia. Mä oon ratsastaja-fani. Ratsastaja-fani venäläinen. Kattokaa munkin blogi. Siellä on kaikkea, koska tulee smoothie-haaste, kun me tehdään ton saman tyypin kuva, niin sekin kertoo koko saman nimensä ja silleen, että sehän on kivaa, koska mun nimi on ratsastaja-fani siksi, koska mä käyn ratsastaa ja silleen Eipä kohta minuutti mennyt. Ja voit lopettaa, koska on kohta. Pysäytät sen, koska nyt mä enää voi hakea sitä tuolta. Nyt hän aloittaa 2. Eli saaks laittaa 2 kättä? Joo, saa. Okay. No, nämä pelin pallot. Hyvä, hyvä, hyvä. Tää huone on tällainen random huone. Tuossa näkyy jotain maskia. Krista, kuvaatko mua? Tai no. Tai nyt alkaa. Niin mun kutsutaan yleensä Kristaksi. Toinen tippuu maahan. Toinen tippuu maahan. Toinen ei vielä. Toinen on vielä. Ja nyt se tippuu maahan. No niin, pysäyt. Okei, toi failas vähän. Saaks käyttää jalkoja? Saa käyttää mitä vaan. Flash. Yksi pallo meni maahan. Takaa ei saa enää ottaa tosta. Hän vetää tyykästi päällään ja kaikella. No niin. Noniin, apua! Noniin, apua. Sano jotain. No mitä? Ihan mitä sanoo. Ai voi pitää, mutta mä pitää. Mikä sun nimi on? Sanokaa vaikka Hattaraksi. Ne ketkä tietää mun oikein nimen, niin kyllä tietää. Sen oikein nimi on Krista. No ei oikeesti. Sen oikein nimi on yksi tyyppi. Tai yksi juttu. Niin. No? Eikö sitä pitää olla vähän paljon haaste? Muista, että ekana sitten Krista vaan yksi pallo. Tai no, epäkrista. Mä sanon sua aina Kristaksi, vaikka sä et oo oikeesti Krista. Nyt otat 2 palloa. Elikkä nyt se taas aloitti siis Hattara. Sitten se aloittaa Hattaraksi. Toinen mä sanon sitä Hattaraksi. Nyt. Yksi laskeutui. Hän taistelee vielä yhden mallon kanssa. Joka laskeutui maahan. Hänkin on laskeutunut. Ja hän